Toivottavasti saadaan semmoinen niinku vuoroajattelu tähän. Jokaisella meistä on jotain kokemusta exitistä tai näin yritetty exitiä. Saataisiin vähän niinku vaiteltua kokemukset täällä. Ja taas kun pyysin, että mä otan pohjana tämä Bill Payneen esitys, mitä hän piti täällä Helsingissä 12. Oliko joku teistä kuuntelmassa häntä silloin? Ei näköjään. Samainen huone vielä. Ja oli oikeasti kolme näitä, että materiaali oli aika paljon, mä menin vähän läpi sitä ja otin pois muutama asia. Sitten siellä alhaalla niin mä kirjoitin vähän tämmöisiä niin kuin omat kokemukset ja vähän niistä voitais niin kuin keskustella. Ja olisi hyvä niin, myös niin kuin teidän näkemykset saada mukaan tänne. Ja se mitä niin kuin Bill ajaa takaa täällä on tämä, että viimeistä 5-10 vuotta, niin tämä on muuttunut tämä tilanne, varsinkin USA:ssa. Että tavallaan IPOt on vähentyneet 2008 jälkeen, M&A-kaupat on lisääntyneet, venture capital-rahastot ovat kasvaneet, eli tavallaan tämä, miten tämä sopii bisnesenkelimaailmaan ja exitiin ylipäätänsä. Ja kyllähän mä en tiedä niin kuin teidän kokemukset täällä, mä sanoin, että mulla ei ole välttämättä näin niin kuin ekstriimi niin näkemys, mikä Bill on, niin tämän ajaa se aika paljon näin, että tämä match on aika huono nykyään venture capitalia ja enkeleiden välillä, koska just se koko tekee sen, että se ajoitus myös, että se aika siihen exitiin menee niin pitkäksi niin kuin enkeleihin ja muuta ja riskit kasvavat, niin sen takia se ei ole miellyttävää. Ja tavallaan niin bisnesenkeli, kun normaalisti tulee ennen venture-rahaa, niin sitten enkeleiden aika on vielä pidempi, jos se on pidentynyt se venture-aika. Eli sen takia ajaa myös sitä takaa, että onko se oikeasti näin, että kannattaa mennä näihin venture-diileihin. Sitten ylipäätään tämä ympäristö, että M&A-puolella isot yritykset, miten ne näkee tämän ja millä tavalla ne tekee tavallaan ostokset. Et sekin on muuttunut sillä tavalla, että on tullut paljon enemmän aktiiviseksi mukana tänne. Kehitys tapahtuu hyvin nopeasti, katsotaan internet, digitalisointi ja muuta, niin ne ei edes usko sitä, että ne pystyy itse niin kuin olla mukana kehittämässä ja tavallaan halutaan ostaa hyvin varhaisessa vaiheessa yritykseen. Se tarkoittaa myös, että niin siihen edeksi, mistä puhuu, on enemmän niin kuin mahdollisuus. Ja tämä early exit -strategia, niin mun oma kokemus on näin, että Vaikka kaikki sanotaan, että sehän kuulostaa hyvä tuotto ja hyvin nopeasti, niin me tiedämme kaikki, että ei välttämättä maailma ole tämän näköinen. Et aina se on, aina kun minulla on oma kokemus, niin harvoin se on näin, että se exit tapahtuu aikaisemmin, kun me luultiin, kun sijoitettiin. Se matka on pitkä, se on maratonjuoksu. Ja varsinkin, jos on joku uusi ala, mahdollisuudet on paljon, mutta se on vähän näin, että pioneerin elämä on kova. Ja sen takia niin kyllä joskus, mutta se on enemmän sattumaa, mutta se miten Bill ehkä ajaa takaa täällä, mitä kyllä on, että ehkä miettii vähän aika aktiivisemmin just tätä early exit. Ja muutama keissi, jonka mä tuun vertaamaan, olisi oltu mahdollisuus tähän. Ja ironisesti niin joo, hinta kävi sitten korkeammalla, mutta sitten tavallaan siitä ei tullut mitään ja sitten loppujen lopuksi jäätiin just sama hinta, mitä oli tarjolla jo 8 vuotta aikaisemmin. Ja siihen tehtiin se diili. Se on vähän ironia tämä, mutta se vähän kuvastaa, että tämä aika ei koskaan kannata vähitellä. Ja sitten tuo mun kysymys on vaan, että onko oikeasti early exit selectable vai onko se vähän enemmän random? No, se on ehkä osittain selectable, että määrätietoisesti tehdään työtä sen edestä. Mutta kyllä moni alat on semmoiset myöhemmin, että ne ei välttämättä niin helposti soveltuu siihen erikseen. Onko mitään näkemyksiä, kommentteja? Miten sä luulet, että jos katsoo nyt just, niin kun oli 2008 finanssikriisi, sitten tämä on 2012 tämä Billin esitys ja nyt on 5 vuotta myöhemmin. Osaatko sitä kommentoida? No kyllä varmasti IP on taas kasvanut, mut verrattuna 2012. Mutta kyllä myös vielä vahvemmin ehkä tullut tämä M&A-aktiviteetti, nämä isot esillä. Ja kyllähän ne on varteenotettava vaihtoehto, koska sillä sä voit
kun normaalisti on tämä malli, että pitää niin kuin proof of concept tavallaan, että oikeasti saada ne asiakkaat kiinni, se bisnesmaailma toimii, volyymit rupeaa tulemaan ja sitten se on skaalattavuus. Tavallaan se on enemmän näin, että nyt edes sä et tarvitse proofata, se bisnesmalli joo, mutta siihen se jää. Se on enemmän sitten se strateginen osto, joka tulee se multiple, kun mitä et pystyisi laskemaan sitä. Ja kyllähän se niin kuin vähentää se riski aika huomattavasti. Ja onhan se luontevaa sillä tavalla myös, että onhan oikeasti se jakelumuskeli jossain muualla kuin startupilla. Skaalattavuus ja skaalattavuusosaaminen on muualla ja sitähän näillä isolla on, jos niillä on jotain, niin sitä meillä on. Jota muuta? Sä ajattelin, kun näin, että trendimielessä sä et näe, että on tapahtunut niin kuin muutoksia, että se on vaan just tätä iso perspektiivi. Mä sanoisin vähän näin, että kyllä tämä pitää vielä, pätee vielä tämä 12 mun mielestä. Se on kysymys. Joo, se ehkä on tämä kysymys, että päteekö tämä enää vai onko taas muuttunut? Joo. Mä reittäisin, että tämä ainakin mun mielestä. Onko joku toinen näkemys täällä salissa vai? No jos ei, niin mennään tuosta eteenpäin ja katsotaan. Ja tämä on tavallaan tämä, mitä jo sanottiin, että tämä minimum investment, tämä minimum return required ja acceptable time to exit, niin kyllähän sen näkee. Tietysti yksi asia on nämä seed-rahastot VC-puolella. Ne on enemmän tavallaan niin kuin enkeli. Mutta sitten taas, kun tullaan siihen seuraavaan vaiheeseen, vaikka muutama yritykset mukaan alkaa olla sitä, että ne on 3-5 miljoonaa liikevaihtoa. No sitten rupeaa tulemaan nämä early growth -rahastot, mutta se on 5 miljoonaa sitten. Ja sitten sun pitää aika tarkasti miettiä, alkaa olla niin, että sä ollaan break even business. Haluatko ne sisään sinne vielä, jos se on bisnesenkeli pohjalla rakennettu? Monessa yrityksessä sanotaan ei. Ja kyllä siinä on varten otettava kysyttävä, että tuoko ne niin paljon lisäarvoa, että se on sen arvoinen, että oikeasti että se kestää pitempi se exiti ja myös sitä, että tavallaan kontrolli vähän menee siinä yrityksessä, että on mukana päättä, se on enemmän siirryt takapenkille. Näin se vaan on, on ne niitä parempia ja huonompia PC, mutta kyllä se vaan näin on, että kontrolli reilä sen jälkeen. Ihan eri tavalla. Niin tuo on vähän niin, mutta kyllähän se riippuu myös niin kuin alasta, että joskus se on pakkoa. Ja en mä sitä sano, kyllähän niitä löytyy esimerkiksi, missä on aika hyvä alignment sekä PC että PC, mutta mä väittäisin näin, että se ei välttämättä ole growth-rahastopuoli ja se ei välttämättä ole nämä isommat, vaan silloin tulee enemmän siitä, niin silloin ehkä niin näkemykset on vähän samoja taifreita, mä en sano. Ja tietysti aina se on kysymys siitä, että miten paljon tämä vaatii tämä yritys ennen kuin voidaan prove. Niin jos yksi yritys, missä mä olin mukana, kun myytiin 2014 Japaniin Jaskavaan Vaasalla yritys The Switch, tekee generaattori ja konverteri tuulituoleen. No, eihän sitä rakennetaan niin kuin enkelirauta. Se ei vaan niin kuin toimi. Ja silloin sielläkin se oli näin, että se meni vielä kompleksemmin. Siellä oli johtoa, siellä oli bisnesenkeli, sitten siellä oli VC, oli tosi seed, statuksen VC, mutta sitten oli myös korporatomistajat. Siellä oli Semicron Saksasta, Vapon oli mukana. Ja kyllä siellä mä vähän sanoin niin kuin englanniksi, the more the jollier. Ei sitä huomannut välttämättä niin kuin day to day, mutta jessas jee, kun rupesi tulemaan nämä exit. Kun jokainen rupeaa ajamaan heidän omaa, ja varsinkin kun rupeaa tulemaan korporat kaverit mukana, niin niillä on oikeasti strategiset intressit myös, kun ne on toimittajat sillä. Niin kyllä se riski sitten, että tuleeko diili vai ei, niin kyllä se riski kasvattaa aika lailla. Ja sitten tietysti, jos ollaan siitä, että pystytään tehdä se vähemmällä rahalla, ja onhan se niin kuin nykyään, sanotaan cleantech-puolella se ongelma on tietysti näin, että mennään siihen, että oikein laitepuolella, niin se on kallistettavaa. Se on vaan näin, ja kestää. Se on vaan näin, että silloin pitää olla kyllä persliä aika paksu, että jaksaa istua siihen saakka, että exit tulee. Se on vaan näin. Kun sitten taas internetpuolella ja näin, niin voi olla niin hyvin nopeasti ja hyvin nopeasti saada testattu bisnesmalli. Ei tarvita niin hyvin suurta rahaa. Ja siinähän se on myös, että täällä ei välttämättä, jos tullaan tähän, niin tämä
early exit ei oikeastaan ole edes kuvioissa täällä, se kestää. Ja tämähän, just kun tullaan näihin sweet spottiin, joka Ville on tämä alle 30 ja 20 miljoonan paikkeilla, niin sehän sanoi itsestä jo minimum investment size on 5 miljoonaa, pitäisi olla liikevaihto 5 miljoonaa, niin se ei vaan toimi sitten, että myydä jotain niin 20 tai 30 miljoonaa, pitäisi olla lähempää 100 tai 50-100. Ja silloin bisnesenkeli on mukana sillä reisulla, vaikka hän haluaa vai ei, hän on tullut ehkä parhaisessa vaiheessa mukana. Ihan nice multiple, jos saadaan tarjous 25 miljoonalla. Mutta kun vaan pääomistaja VC, niin ei hän halua myydä siihen. Vai otetaan muutama diluutiorundia vielä, niin siinä se on sitten. Hyvä, tietysti jos arvostus nousee, mutta silti riski kasvaa myös. Sä sanoit vasta cleantechia toki sitä just, niin mulla on yksi vähän samanlainen keissi, missä mietitään tätä. Se on just näin, jos lähtee VC:n kanssa liikkeelle, niin sit saat vähän enemmän niin kuin sen VC:n arvoilla. No toinen vaihtoehto on ottaa sitten niin kuin sen teollinen partneri siinä, joka on siinä mukana. Mutta siinäkin saat vähän, sit saat taas ilmissä sitä kautta, että sun exit-vaihtoehto vähenee, kun sulla on hyvä teollinen partneri. Että siinä just laite cleantechissä se on aika hankala saada se kasvu sillä, että se keksit. Se on kyllä. Ja ehkä siinä Switchissä toimii sillä tavalla, kun oli Vakonhan oli päätoimittaja tavallaan niin kuin taajuusmuuteissa. Ja Switch oli tosi iso asiakas heille. Ja tämähän on tosi vaarallinen tilanne, että se on yksi iso omistaja. Mutta se, mitä tasautuisi jo homma, oli se, että siellä oli monta muu iso. Ja kun siellä oli Semicron mukana, joka taas Vakon oli suuri asiakas Semicronin, niin kuin näin PowerChipissä. Sitten oli BNT Management, niin kuin Venture Capital puolelta, niin silloin saat tuommoinen niin kuin terror balance hommaan vähän. Että kyllähän välillä joku nousi ylös ja toinen niin kuin näin. Mutta ihan niin kuin sanot, että se haaste on aina näin, että mihin vaan sä käännät, niin silti person takana tavallaan. Mutta hyvä, jos tuossa onnistuisi ehkä saada enemmän kommu sitten, koska silloin ei ole niin selvä, että joo, tämä määrä nyt. Ja kyllä yksi hyvä ehkä, kun puhutaan siitä, että tavallaan teollinen partneri on mukana, ja voihan se, kyllähän se useimmiten näin startupeja, varsinkin niin kuin cleantech, jos vaatii enemmän investointeja, niin kyllä oikeasti ne asiakkaat voi olla hyviä omistajia alussa. Vakonhan on hyvä esimerkki siitä, että siellä oli Konecranes mukana ja kuka muu siellä oli. Niitä oli kuitenkin niin kuin kaksi iso teollisuuskumppania, joka oli isoja omistajia ja isoimmat asiakkaat. Mutta onneksi molemmin puolin siellä ymmärrettiin, että tämä ei toimi pidemmän päälle. Vaan tavallaan siellä oli ihan milestone tehty etukäteen ja hinnoittelu myös, että millä tavalla ne erkkaneja koskaan. Niin silloin se meni aika hyvin. Mutta muutenhan sä oot kiinni sitten niissä. Ja kyllä siellä rupesi tulemaan niin loppuvaiheessa, me ymmärrät Veijo Karppi, joka on toimitusjohtaja alussa, niin hän sanoi, että kyllä siellä rupesi sitten tulemaan niin reaalibisneksessä sitten, kun volyymit kasvaa, niin kyllä se asiakas siellä myös sitten niin rupeaa katsomaan siitä, kysyi se hallitusjäsen, mitä se nyt ne marginaalit tuossa, että pystyisikö vähän vielä. Ja vaikka mitä sanoi, niin kyllähän se näin on, että jokainen katsoo oma intressiä. Tämä on mielenkiintoinen just tämä, että M&A ja Big Company. Että kyllähän nämä on niin, mä oon ollut muutamat mukana just kun olen käynyt näin, että tavallaan kumppani on ostanut. Hyvä esimerkki oli se, että Comcell-niminen yritys, joka oli hyvin varhaisessa vaiheessa EMU-kommunikaatiossa, että ne teki Vaasalan yritys, joka teki tämmöistä niin kuin etävalvonta ja etäohjaus 2000, ne aloitti 99, ja teollisuudelle Vaasa, Wärtsilä ja ABB jotain. Oli aika paljon niin räätälöintibisnes niin eri vähän isompia projekteja. Ja ihan okei meni ja mä tulin mukaan siellä 2001, niin omistaja siellä perustaja Kristian Heimonen niin kysyi, että tulin mukana. Ja me ruvettiin sitten miettimään, että
jos halutaan oikeasti kasvaa, niin pitäisi löytää joku skaalattava business. Se ei ollut skaalattava, mitä tehtiin. Se oli kannattava ja se oli ihan niin kuin kasvoi, mutta ei ole mitään niin kuin logisti millään tavalla, ei koskaan olisi tullutkaan. Niin me ruvettiin sitten katsomaan, että mitä tuossa M2M-puolella on semmoinen niin kuin voisi olla semmoinen niin kuin nishi, joka lähtee. Ja samoihin aikoihin Ruotsiin tuli sitten, että kaikki sähkömittarit pitää olla etäluettu 2009. No tämä on hyvin mielenkiintoista, se on 5 miljoonaa mittaria, maksaja tiedetään ja sä tiedät aikajana. Eli siellä se sitten on, että sä tiedät, että tämä liikevaihto tulee ennen sitä, jos sä pääset sisään siihen markkinaan. Ja sitten kun rupeaa katsomaan sitä markkinaa, tiesi näin, että hei, tämä muuttaa täysin tämä markkina, koska siihen saakka oli mekaaniset sähkömittarit. Ja enemmän Jyväskylässä oli markkinajohtaja siinä ja se oli tavallaan replacement business. Ja nyt se muuttuu niin, että se muuttuu palveluksi koko homma. Ja periaatteessa sähköyhtiö tosti se 10 vuoden sopimukset, mittariarvot, joka kuukausi, ne maksaa näin paljon per kuukausi, SLA taso 99.9. Tarjotkaa. Eli niitä ei kiinnostanut ostaa mittari eikä kommunikaatio, ne kiinnostivat mittariarvot. Eli se muutti täysin tämä. No, tämä johtui sitten siihen, koko markkina muuttui sillä tavalla, että telekomit tietysti rupesi kiinnostaa hirveästi. Potentiaali saada 5 miljoonaa SIM-kortteja vuosi. Se on tosi kertu business. Ja ne tuli siis, Telia tuli, Telenor tuli ynnä muuta. Ja nämä oli kaikki meidän partnerit. Kun me oltiin mukana se kommunikaatiomoduuli, minne tuli ne SIM-kortit. Ja sitten oli mittarivalmistajat, oli eri konsortti. Mutta me oltiin melkein jokaisessa konsorttiossa mukana. Ja sitten se kävi niin, että se tuli meidän diili siinä, koska kun oikeasti se nousi se volyymi 2005, rupesi menemään ja tarjoukset tuli ulos ja rupesi eri tahot rupesi voittamaan tai häviämään. Niin sitten yksi näistä tahoista, Telenor, sitten lähestyi meitä ja sanoi, että meitä kiinnostaa ostaa teitä. No silloin kysyin näin, että miksi helppäinen ostaa joku teknologiayhtiö, joka osasi siinä koko. No se oli se, että se oli just se key-komponentti siellä. Mittarivalmistaja on kuinka monta, mutta tavallaan se kommunikaatio oli jotain ihan uutta, mitä ei ollut. Niin nykyään niitä löytyy, mutta silloin ei. Ja Telenor tiesi näin, että jos ne ottaa tämän pois, niin tavallaan näillä muilla konsortioilla on probleema. Ja eihän se kauppa ole mitään tekemistä niin multipeleiden kanssa. Vaan se on strateginen ostos, joka enemmän mittataan sitä, että mitä heidän kilpailuasema muuttuu. Ja tämä on kyllä hyvin tärkeä miettiä aina, kun nämä yhteistyökumppanit ynnä muuta ja myös isompia, että mitä oikeasti ne ajaa takaa ja mitä muuttaa se varsinkin uudet markkinat, joka muuttaa ja menee palveluksi ynnä muuta. Ja mitä se startup siinä tekee? Ja saako se semmoinen asema, joka oikeasti saa strateginen kortti siinä isommassa pelissä, niin onneksi olkoon, koska silloin se voit saada oikeasti ne hyvät preemiot. Se ei ole sitä, että tavallaan, että sulla on iso liikevaihto, vaan se ei ole ihan muuta. Se kannattaa miettiä. Ja silloin me tiedetään jo se ostaja etukäteen. Ja tämä on ehkä just se, mitä mä äsken myös sanoin, että pitää olla kannattavaa, pitää olla liikevaihto tämä. Ja mä en tiedä, jos te ette niin startupeissa, mistä olette mukana, jos te olette mennyt niin sanotaan siinä vaiheen yli, se menee just siihen kasvuvaiheeseen ja rupeaa olemaan liikevaihto. Ja sitten ruvette puhumaan niin growth fundien kanssa. Ja aina sama. Ja pitää olla 5 miljoonaa, mä sitten niinku investoin 5 miljoonaa, kasvu pitää olla tätä ja niin edelleen. Ja sitten rupeaa kysymään, miksi mä tarvitsen sun silloin. Tämä on vähän sama kuin meidän pankkia laillaan rahaa, niin se on vähän sama juttu myös. Et se on vähän ironista kyllä. Mä en sano, että se on aina näin, mutta se tuppaa vähän mennä siihen. Mä vähän liioittelen nyt, mutta kuitenkin. Ja tavallaan myös se, että me ei välttämättä ajatellaan sitä, että tämä yritys pitää olla X miljoonaa liikevaihto tai tietty profitti, vaan yritetään miettiä enemmän se strateginen arvo, jos semmoista on mahdollista. Koska se on oikeasti niin kuin aika paljon multiplisia yrityksiä, tai edes tarvitse olla multipeli, vaan se on hinta. Ja täällähän niin varsinkin suomalaiset yritykset ja allekirjoittajat ihan samaa, että useimmiten niin me touhutaan liikaa. Me halutaan tehdä hyvää ja sitten tehdään hyvää ja sitten mennään myymään sitä hyvää. Ja sitten vielä saadaan input siitä, että tuo pitäisi parantaa ja tuo pitäisi. Sitten mennään taas parantamaan ja huon takaisin. Ja tämä touhutus,
paitsi sitä, että yksinkertaisesti niin kuin testataan asioita. Ulos testataan ja sitten toimiko vai ei. Ja mulla on ihan rakeli. Ja tässä niin tietysti amerikkalaiset on niin paljon parempi kuin meitä, koska ne... Siitä voi puhua smokescreen tai ei, mutta ne saa testattu se idea. Ja sehän on se idea tällä, että miten se sen oppimissykli tavallaan tämä yrittäminen ja siirrosta, että tavallaan miten opitaan niin nopeasti kuin mahdollista, niin halvalla kuin mahdollista. Se on siinä, mitä meidän pitää niin fokusoida, eikä mitään muuta. Miten saadaan proof of concept ja sen oppimiskäyrä? Aina miettii, että onko minulla pakko tehdä tätä, että mä tiedän tänä? Mitä on minimum pitää tietää, että minulla on proof of concept? Onks tähän jotain? Onko se nähnyt tuossa kehitystä, kun puhutaan paljon siitä viimallista, että verrataan siihen, mitä oli ennen 2010? Niin, kun se testataan vielä. No, kyllä se pikkuhiljaa rupeaa tulemaan. Sen on voinut nyt yhdessä yrityksessä, joka on aktiivinen niin kuin isojen tahojen kanssa, iso muutos, niin ne on energiayhtiön kanssa, mutta nyt telekom myös. Ja kyllä täytyy sanoa, että siellä me huomataan, että kuinka paljon pitempi se palvelutarjonta on mennyt telekom puolella. Ja nehän niin kuin, sä voit kahdessa kokouksessa, että sulla on pilotti ja sit sä ajat sen ja muuta, kun energiapuolella se puhuttiin 3-6 kuukaudesta, että nyt ollaan mietitty valmiiksi olla. Ja periaatteessa mietitään semmoisia asioita, jotka ei ole relevanttia, testata se konsepti, vaan mietitään etukäteen kaikki valmiiksi. Ja se on ihan turhaa. Mutta se on vähän aika luontevaa jotenkin, että halutaan ottaa korkeutta siihen, että varmasti ei tapahdu virhe siinä testissä. Että halutaan on nähty niitä energiayhtiöitä, että saanko me yksin oikeus tähän? Sitten niin sä et edes tehnyt mitään niiden kanssa vielä. Ja sitten, että haloo, yksi hintalappu on tämä. Ei me mitään tuommoista vielä, kun me ei tiedä. Mä sanoin juuri näin. Me ei tiedetä. Ja nyt olisi tärkeää saada se tieto. Ja sen takia me tiedetään. Tämä oli se, mitä me jo vähän niin kuin sanottiin, jos tästä viisot kannattaa kyllä miettiä. Ja ne tulee kyllä useimmiten ne on siinä niin kuin startupissa niin kuin tavalla tai toisella kyllä mukana, varsinkin jos ne on isommassa kuvassa niin kuin tekemistä. Ja se voi olla tulla eri jos niin kuin menen takaisin siihen switchiin, niin se oli vaan ollut muutama vuosi, sanotaan, että se 3 vuotta ollut se yritys, generaattoribisnes oli 0 vielä, konventoribisnes rupesi menemään, sanotaan liikevaihto oli 25 miljoonaa tämmöistä. Intialainen firma tulee ja tarjoaa 40 miljoonaa myyntä. Mä jäänyt elkkari voi myydä 40 miljoonaa, että sehän on liian alpaa, eikö näin? Se ihmiset on ahneita, me niin kuin mietitään aina ja katsotaan se potentiaali, mutta missä se on se käydä. Ja tavallaan sitten kun mennään eteenpäin, joo, kyllä siitä yrityksestä tuli 200 miljoonaa tarjosta myöhemmin, joka kauppoja ei mennyt lukkoon. Ja sitten markkinoilla rupeaa menemään näin, ja sitten sitä myytiin jaskavaan sitten johonkin niinku alle 100 miljoonaa. Että tämä on niinku, tämä on vähän näin just, että kyllä jos katsoo jälkeenpäin, niin kun siellä meni näiden kahden eventtien välillä tai kolmen, niin meni melkein 7 vuotta. Ja aika on rahaa. Että aina näin, että kyllä se niin kuin aina näin kannattaa miettiä, että jos näitä tulee kauppamahdollisuuksia, niin kyllä kannattaa miettiä 2 kertaa ennen kuin sanoo ei. Et harvoin mä oon nähnyt, niin kuin sanotaan just tämä yksi toinen yritys, mitä myytiin Telenorille, ja, niin joo, ei sillä ollut, oliko siellä muutama miljoona liikevaihto, kun myytiin ja 3 vuotta myöhemmin silloin oli 50. Mutta ei se ole mitään relevanssi, koska sillä ei ole koskaan olisi ollut 50, jos me oltaisiin omistettu. Että ihmiset kysyvät, että te menitte ihan väärää aikaa. Ei välttämättä, mulle se oli ihan sweet spot jopa. Mutta se on just sitä, että me vähän niin kuin tullaan anneeksi ja sitten mietitään vähän vääriä johtopäätöksiä niin tavallaan.
tää on niinku, että et, mä kyllä myönnän ihan reippaasti näin, että tää on virhe, mitä mäkin mun ajatuksessa ollut tää aina näin, että tää on niin hyvä yritys, että ei me tuohon myydä sitä. Että ajattelen 20 vuoden aikana niin eri yrityksiä. Mä luulen, että tänä päivänä niin ehkä, mä en sano varmaan vielä, mutta ehkä mä oon paremmin tässä. Mutta kyllä se on vähän näin myös, jos sä teet hyvin aktiivisesti duunia sen yrityksen kanssa ja muuta, niin sulla on vähän sen yrityksen DNAssa sussa myös. Ja tavallaan sit sä myyt sen, niin kannattaisi, mutta ei kyllä. Aina sä löydät syy miksei. Kun periaatteessa pitää myydä sit seuraavia, löytää hyvä koti sille yritykselle. No siitähän sä oot kapula eteenpäin vaan ja sit reippaasti seuraava. Koska niitä uusia löytyy vaikka kuinka paljon. Tarvitsee rahoitus ja tarvitsee apua ilman muuta. Ja tämä on just se, että tavallaan kun se kasvu alkaa, niin ja sehän voi olla myös, että se on jopa niin kuin täällä jo se paras myyntihetki. Se on harvoin täällä tai täällä. Sitten se on jotain ihan eri muuta. Muutahan ollaan hakemassa jotain muuta, jos aloitellaan tuota. Aina puhutaan näistä unikorneista, niin ne, jotka on kuitenkin paljon odottaa, että on se miljardia, se on kuitenkin tehnyt oikein. Aivan oikeassa olet, ja sen takia me kaikki selkeytimessä, että ei kannata vielä, kyllä tästä miljardin yritys tulee. Mutta ongelma on se vaan, että Villellä oli se, mulla ei ehkä ole se kaavo mukana täällä, mutta sillä oli vähän tämmöistä, että mitä se jakauma näyttää unikornit verrattuna alle 20, niin todennäköisyys. Se on niinku, jos pitäis todennäköisyydä pelaa, niin sit sä myyt 30. Mut ihan oikein se on, se olis harmi jos, eikö näin? Joo. Mitä? Jos todennäköisyys voittaa lotossa, oli 6 miljoonaa. No, ei, mut kyllä se on niinku just näin. Mä en oo laskenut sitä, mut sitä just se on, että niinku, mitä uskotaan, että se oikeesti on. Ja vähän näin hänellä oli se, että tämä menee enemmän siihen, että se on se massa ja se menee alle 30. Ainakin on nähnyt USA:ssa semmoinen trendi, että siinä se on se sweet spot. Ja sitten joo, jotkut on tämmöiset, mutta ne on kyllä aina niin harvaan. Tämä on kyllä semmoinen, mitä mä en tiedä teidän kokemukset, mutta tämä osakassopimus ja siihen liittyy myös tämä exit-strategia on kyllä erittäin tärkeä. Varsinkin jos on semmoinen yritys, missä on niin kuin sanotaan nuoria yrittäjiä, joka on mukana, niillä ei ole kokemus sen enempää ja myös hajanainen tiimi tai omistajatiimi. Tavallaan yksi ajaa toinen ja kolmas tätä. Niin se on hyvin tärkeä, hyvin ajankaisessa asemassa ottaa se keskustelu. Ja vaikka se kestää puoli vuotta tai vuosi, niin vetäkää sen läpi. Koska se pitää saada alignment joku siinä. Koska muuten se on liian myöhään silloin, jos ollaan exit-vaiheessa ei ole alignment. Koska siitä tulee vaan niin panokakkua sitten. Että se näkemys, että mitä oikeasti halutaan tämän yrityksen kanssa. Ja usein mulla on semmoinen kokemus, että kyllä sitä alignment saa, mutta joskus se on kyllä tosi sitkeä. Se voi kestää vuosia, mutta kyllä se sieltä löytyy. Mutta se on hyvin varhaisessa vaiheessa aloittaa tällä, että se shareholder strategy, mitä halutaan tällä yrityksellä, yhteinen näkemys siitä, ja vaikka sitten updatea kerran vuodessa pääosakkaiden kanssa, hyvä juttu, ja siihen liittyen se exit-strategia. Koska se luo itse pohjaa ja oikeasti, että saadaan se exit aikaa. Tämä me vähän puhuttiin just, että tavallaan, että miten saadaan todettu tämä bisnesmalli tarpeeksi nopeaksi just. Ja early exit, niin kyllähän se luo mahdollisuudet myös yritykselle tavallaan niin kuin se seuraava vaihe. Siellä tulee uusi omistaja, joka tuo lisää arvoa useimmiten siihen yritykseen. Ja varsinkin, kun mä sanon näin, että joo, kyllä haluan maksimoida se tuotto.
mutta mä väitän näin, että pidemmän päälle, niin jos onnistut siinä, että sä maksimoit sen tuotto, mutta myös onnistut antamaan sen kapola eteenpäin jollekulle, mikä sä uskoit, että sä hyvässä käsissä yrität, niin se tyytyväisyys, mitä tulee siitä, on paljon pitkäjänteisempi se tuotto. Että sä näkee, että yritys on hyvissä käsissä, se kasvaa, siellä menee hyvin ja niin edelleen, niin kyllä se on tosi kiva nähdä. Ja se ei ole itsestään selvä välttämättä. Tällainen on esimerkki ihan vaan, että mä en tiedä, niin onko teillä teidän yrityksillä tämmöinen exit-strategia? Kuinka monella on? Yksi. Yhdellä on. Olisiko tässä yksi niin handikappi se, että kun tämä Suomen emmetaa-markkina, niin sehän ei toimi. Mielestäni sen takia, että nämä Suomen suuret ja keskisuuret yritykset, niin viimeisen 10 vuoden aikana ne on ollut niin hirveän valeskoja niin uusiutumaan millään tavalla. Minä vaan keskityn siihen, että saneerataan ja sitä kautta saada tulosta. Ja nyt kun yritys, joka toimii täällä Suomessa, niin se ei ikään kuin tässä lähiympäristössä näe, että tämmöistä tapahtuu. Ja tuli mieleen just, kun meillä oli tämä FIBAin ekskursio Ruotsiin ja käytiin tämän Schibstedin luona. Ja kun ne kertoo siitä, että miten ne sitä emetraa-strategiaa niin pyörittää, millaisia firmoja ne on niin ostanut. Sitten vertaan näihin suomalaisiin mediafirmoihin, että mitä ne on tehnyt. Ja siinä oli niin kuin ero yö ja päivän välillä. Ja mulla just kun meillä oli sen, niin sitten yhden firman sanoin just, että miksi te keskustelette eli Schibstedin kanssa. Kun oli täällä yrittänyt niin kuin suomalaisten mediafirmojen kanssa ja se oli niin, niin pitkäpiiristä. No kyllä se varmasti näin on, että ei me välttämättä Suomessa olla niin pitkällä, mutta kyllä on niin havaittavinen sitä, että se menee enemmän siihen suuntaan, koska ne tiedetään, muutos on valtava. Niin kuin melkein jokaisella alalla niin se muutos on tosi nopea, ja ne joutuu katsomaan aktiivisesti, mitä ne tekee. Ja kyllä ehkä hyvä esimerkki, puhuttiin Nordeasta, just, että siellä on niin joku pörssiyhtiö, joka kiinnostaa nyt rupeaa katsomaan, että mitä löytyy tuossa niin startup-kentässä, löytyy mielenkiintoisia. Nyt ne tekee sitä yhteistyötä, mutta niillä ei ole vielä sitä niin MTA-historiaa samalla tavalla kuin Schibsted, niin oliko se 10 vuotta sitten, kun ne oli sen strategian aloittanut, että ne ostaa tällaisia yrityksiä, ottaa sinne ja sitten pyörittää niitä tietyn niin kuin mallin mukaan. Ja se, että suomalaisilla firmoilla mun mielestä ei ole semmoista strategiaa. Ja nyt esimerkiksi sitten tuo Geremuri ja intialaisia ja muuta, jotka on pidemmällä tässä. Kyllä se on niin kuin lapsen kehis täällä. Mä olen melko varma siitä, että se tulee enemmän ihan näin isommat. Jos katsotaan niin 3 vuotta tästä eteenpäin, niin se tulee olemaan ihan eri ympäristöä. Silloin se avaa silmää tehdä tehdään proof of concept ja heti on mielessä niin kuin joku, joka voi käyttää niin kuin benchmarkkina tällä lähempänä. Mä täytyy samaa mieltä tuosta, se on yritysten oma kyky innovoida niin heikko, että on pakko tehdä se. Että kaikki noin ovat käytännössä idean mukana yritysten kanssa, niin se on mindsetin. Muutos on niin iso siinä, että se olemassa oleva organisaatio, niin ihmiset, miksi on ihmisiä, niin on hyvin vaikea taitaa siinä. Kaikki kysymykset kumpuaa siitä niin skaalaliikettä kysymyksestä. Ja lasketaan koko ajan business caseja vaiheessa, jos pitäisi valita koko idea. Perusasiat on ihan hulluun ruokaa. Ja silloin aina tapa rahastaa tätä on kuvasta sen, että ostetaan sitten jotain, joka soveltuu siihen malliin. Jos lähtee skaalaan ja ymmärretään sen, että se on myös tullut. Aika moni josta on ottanut aika paljon rahaa näin sisäisiin kehityshankkeisiin ja ei ole tullut mitään. Tuossa tuotannoin pari kuukautta, hän on pieni aktööri, mutta silti se kuvaa sitten vähän, että onko se nyt pari kuukautta, 3 kuukautta sitten, että Anvia Vaasassa niin ne meidän telekom-juttu, niin Elisa, siellä on se taistelu, että olette luenneet siitä ja sitten nyt jäi niin rahaa sinne plus niin kuin muutama bisnesjuttuja ja nyt on tietysti kysymys, mitä noilla rahoilla tehdään. Okei. Ja sitten joku nerokas olisi näin kehittynyt, että eka juttu mitä tehdään, niin
otetaan yksi kehityspäällikkö duunin täällä ja ruvetaan keksimään, niin kuin, että mitä tehdään. Sitten on jes. Pitää myydä viitaten Mirjan osakkeet hyvin nopeasti pois. Mutta se vähän kuvastaa tätä. Mutta just näistä isoista yrityksistä, että tavallaan että ei innovoida, mutta se ei välttämättä vaan, se innovointi on muuttunut siitä, että jos vertikaali innovointi oli aikaisemmin, niin tavallaan se horisontaali innovointi, joka tulee tavallaan niin kuin palvelukonsepti ynnä muuta mukana, ja silloin se menee sekaisin se pakka, koska se ei sovi siihen. Niin kuin sitten tulee kanava, mutta miten puhutaan. Kuolee saman tien, koska se ei ole hyvä iso ja kyllä. Se muuttuu ja se ei saa niin kuin sitä henkeä ollenkaan. Niin se on helpompi, että startup kertaa vaan sen taistelussa. Kyllä, niin siinä voi aloittaa skaalaa. Ja sanon, se osakassopimus on tärkeä, että löytyy se yhteisnäkymä osakkaiden ympärillä, mutta kyllä sitten myös se realismi. Et sanotaan näin, että nuoret yrittäjät, sit, joka on lukenut lehden, joku arvostukset USAssa ja niin edelleen, ja sitten ruvetaan puhumaan, mitä voisi olla se exit value ja koska. Niin mä en, se olisi se 100 miljoonaa 3 vuoden päästä, niin jessi, kyllä se varmasti ei tule tapahtumaan. Niin tämä on erittäin tärkeä, tuo on myös se sama, että saadaan alignment siihen exitiin, mutta myös just se arvostus ja ajoitus ynnä muuta, mitä oikeasti on. Ja kyllä siis taas toisaalta sehän on niinku vuorovaikutus tuo, että mä sanon niinku näin, että tämmöiset vanhaa alkaen harmatukkaiset niin kuin minä, niin että me aina tiedetään kaikki. Et se on ihan hyvä, että joku tulee haastamaan ja vähän potkimaan myös, että miksi sä nyt noin niinku negatiivinen olet. Kaviltä nyt nostaa vähän kai. Ja hyvä näin, että saadaan just se mutta se vaatii just sitäkin. Niin silloin ehkä päästään just semmoinen, mitä myös voisi tehdä. Täällähän niin just se vähän, mitä me ollaan vähän niin kauan eteenpäin, mutta just tavallaan tämä, että ollaan se tuki siinä mukana. Ja kyllähän se, niin se lisäarvo sitten niin luoda niin varmasti ettei omat kokemuksetkin, että pystytte niin tuomaan sitä sparrausta siihen yritykseen ja muuta, niin kyllä se on tärkeä. Myös se verkosto on erittäin tärkeä. Mä sanon niin näin startup-yrityksillä, niin kyllä se on niin kuin hyvin arvokasta rahaa tavallaan, että enkeli, jos oikeasti enkeli myös panostaa siihen bisnekseen ja on hallituksen mukaan hyvin aktiivisesti muutenkin. Voi saada tosi hyvä niin kuin vuorovaikutus siinä. Ja tavallaan just tämä niin kuin rahoituksessa ja tavallaan niin kuin kyllä enkeli siinä, että voi verkostojen kautta ja muuta ja myös pankkikontaktien ja muuta auttaa sitä yritys siellä rahoituksessa ja governanceissa, mutta myös sitä exitiin, että katsoa, että mitä voisi olla tai että aloitetaan, että se ei tapahdu niin, että se managementin fokus menee siihen exitiin, että ne miettii sitä koko päiviä pitkin, että tämä voisi tehdä tätä ja mä oon kuullut ton kanssa, mä oon tavannut ton kanssa ja useimmiten se menee sitten niitä, että sen isompi sen parempi, että ne treffan on joku rahasto, joka on, niin kuin, on miljardi rahaa Lontoossa ja sitten kun kysyy niiltä, että mikä fokusta niillä on ja niin edelleen, ne toteaa, että jo ne on later stage rahasto ja minimisijoitus on 25 miljoonaa. Mä kysyn, että niin kuin, mitä oli tarkoitus tähän tapaamiseen, että oliko se niin, että se oli kiva kaveri tavata tai muuten vaan kiva sanoa, että tavannut näin iso guru tässä vai mikä, koska sillä ei ole mitään tekemistä startupin kanssa, ei luultavasti koskaan. Ja siellä se on erittäin tärkeää mentorointi ja muuta, että saadaan se, että se fokus pysyy. Ja exitis varsinkin, että ei se toimitusjohtaja ja se johto tule liian aikaisin ja rupeaa panemaan koko aikaa siihen. On keskitty business. Ja kyllä niitä esimerkiksi on nähnyt, että business rupeaa menemään alas sen takia, että ne keskittyy enemmän. Ja varsinkin, jos ne on suuri omistaja myös, ne operatiivinen johto, niin tietysti rupeaa tulemaan dollarit ja ruvetaan vähän jopa katsomaan uusi vene tai uusi asunto siihen samaan, niin siinä se on sitten se soppa aika lähellä. Tämä on hyvä myös, jos täällä on niin kuin eri näitä
että mitä kaikki pitäisi tehdä ja niin edelleen. Ja hyvä on, jos sanotaan enkeli on hallituksessa ja voi niinku sit tavallaan olla se sparrauspaine ja ehkä myös se fasilitaattori tähän. Koska tämä kysymys nyt siitä fasilitointia isommien omistajien kanssa, ostajan ja tuota noin managementin kanssa ja tavallaan ajaa tätä prosessia. Niin hyvä jos näin, jos tämmöinen ihminen löytyy yrityksen sisällä tai hallituksesta, kun silloin saadaan enemmän niin kuin stringensi siihen toimintaan. Ja ihan selvästi myös se roolijako on tärkeä. Ja se ei vaan tarkoita management tietää, mitä roolit on. Myös omistajat, pääomistajat. Koska juttu on se, että kun isot rahat alkaa olla pöydällä, niin näkemyksiä on paljon, miten se pitäisi tehdä. Ja silloin on hyvä, että aikaisemmin on päätetty jo, että millä tavalla tämä tehdään, kuka tekee mitäkin, koska saadaan inputti, millä tavalla ja muuta. Saadaan se niin kuin menemään hyvin, koska siellä on kompleksisuus on ihan tarpeeksi muuten ja myös riskeet, se ei toteudu. Et sitä ei tarvita, että kotijoukkueella rupeaa menemään spasman sekaisin. Sopiko vielä kommentti? Joo. Niin, mä ajattelin, tuliko se tuossa ilmi, kun on se sanota, että yrittäjä ei kuulu sitä exittiä miettiä, vaan se on se sijoittajan tehtävä. Että on se toi just niin, että jaksat on arvon tietyllä tavalla, että sä niin rajaat sen. Kyllä mä sanoin, että se yrittäjä saa miettiä sitä exittiä, mutta se on kysymys koska. Hän pitäisi niin kyllä keskittyä siihen bisnekseen, mitä hän tekee. Sitten se on ihan kiva, jos hän käy saunalla illalla ja miettii sitä exittiä, kuinka kiva se tulee olemaan, kun se on toteutunut. Mutta ei sitä, että hän 24/7 sitä exitia ajattelee. Ja tämä on erittäin tärkeä. Et ilman muuta, hänhän on niinku keskenään, niin se yrittäjä on aika keskeisessä asemassa siinä. Mutta se on erittäin tärkeä auttaa yrittäjän sillä myös, että hän oikeasti pysyy fokusoituna siihen bisnekseen. Pelataan se peli ihan loppuun saakka. Tuossa kun oli viimeinen Billin kommentti, että who is in charge, että sitä ei missään nimessä yrittäjälle kuitenkaan sitä vastuuta. Että siinä on sitten se sijoittajat ja asiantuntijat, että se selkeä. Kyllä. Käytännössähän se ei kyllä usein ole niin, että mä tiedän muutama keissi, missä on ollut sellainen hallituksen puheenjohtaja, joka on okay, itse omistanut tarpeeksi paljon tullut se intressi ja sitten hän on tullut osaaminen, niin hän on vienyt sitä hommaa eteenpäin. Kyllä se usein sille toimitusjohtajalle se homma tulee, mutta toimitusjohtaja, joka kiertää niitä pandeja ja muita ja käyttää siihen aikaansa. Että harvoin se valitettavasti menee niin, että se pystyisi käyttämään aikaa sen operatiivisen toimintaan ja hallituksen. Mä olen samaa mieltä siellä ja sitä ei pääse yli eikä ympäri. Että kyllähän se toimitusjohtaja pitää olla prosessi aktiivisesti mukana. Mutta tavallaan yritetään minimoida sitä, että tavallaan suojaa sitä, koska sen tietää kuitenkin, että se prosessi on pitkä ja siihen menee paljon aikaa. Ja tavallaan sitä yritys myydään, se on se toimitusjohtaja, joka periaatteessa on se tavallaan word of mouth, niin oikeasti pitää olla siellä näyttämässä, niin, koska se on se jatkuvuus siellä yritykseen. Ja sitä sä et pääse pois millään. Mutta tavallaan yritetään tavallaan hallituspuolesta ja omistajapuolesta ottaa pois kaikki mitä pystyy, niin sitä pois. Että se ei niinku liian vaihaisessa vaiheessa ynnä muuta. Sanotaan, että se on vielä screening tasolla. Niin se on ihan turha sitten, että se toimitusjohtaja on se, joka tekee sen tavallaan. Tämä on useimmiten myös semmoinen, että se on ehkä helpompi sanottu kuin toteutettu, koska sitten se on, jos toimitusjohtaja iso omistaja myös, niin se on aika kiva. Ja se vaatii hallituksen taikalla, että kokuutta niin pitää se toimitusjohtaja hoissa. Ja usein se näyttää vain, ettei niinkään. Tästä toi idea exit, ei mitään tässä niin kirjoitettu ylös. Musta on ihanaa, että niin on löytynyt oikeat sanat, että toikin pitäisi olla melkein siinä alkuvaiheessa kirjoitettu johonkin osakas sopimuksen tai ideal exitin, koska ei tuommoista välttämättä edes kaikissa ole. Että siinä on vain CEO, sitten siinä on ehkä toi legal accounting, mutta ei ole niin joku tämmöinen exit coach. Se on loistava. Tämä oli just niin kuin Billi. Mä en ole nähnyt tämän muualla. Mä näen sen nyt myös. Se on ihan hyvä. Sitten se on kuka se on, mutta se semmoinen rooli on. Mm-hmm. Se tavallaan niin se koko niin. Sitten varmaan Suomessa nähdään, kun on niin paljon pienempiä, että ne on sitten just lakimiehet ja juristit, mutta kun niiltä puuttuu se substanssi, sit siihen, että hän tekee sitä, mitä käsketään. Kyllä. Sen niin muodollisesti sen, mutta kyllä itse on yleensä tapauksessa, missä sitten ne ei niin kohtaa. Ja sitten se seuraavus on myöskin jossain tilanteessa se, että sit,
kun se toimitus on jotakin aina siinä, niin sitten alkaa pian kuplia siellä henkilökunnassakin ja sitten se häiriintyy se bisnes. Mulla on kokemus siinä myös, että täällä ei ole CFO mukana, mutta niinku niissä yrityksissä on tarpeeksi suuria, missä on hyvin kokenut CFO, niin se on tosi arvokas exit-prosessissa. Se on kuitenkin aika paljon numbers games, on sitä paperisota ja muuta. Ja jos on hyvä semmoinen, sitten on kaikki niinku, se due diligence ja muuta. Ja jos on hyvä semmoinen, niin se voi toimia myös vähän niin kuin exit-coach ja pitää koko sen ryhmän niin käsissä. Mutta se ei välttämättä aina löydy. Eikö se siis Fibanilla olisi hyvä, kun on iso verkosto, niin katso, että sieltä löytyisi tällaisia exit-coacheja, kokeneempia enkeleitä, jotka olisivat mahdollisesti... Periaatteessa näin, ja myös niin kuin hallituksessa, että löytyy kokeneita siellä, niin se voi hyvin ottaa tämmöinen rooli. Mutta siis tilanne pitäisi olla aika, ja tavallaan selvästi osoittaa, että tämä henkilö on vastuussa nyt tästä koordinaatissa ja on se. Että oikeasti niin kuin artikuloidaan sitä myös, että se ei nyt vaan, että niin kuin Heikki on mukana tässä myös. Joo, ei, kun se pitää tehdä selkeäksi. Kyllä. Tähän liittyen eräs asiakkaani, olen ammatiltani liikkeenjohdon konsultti, eli tein ihan oikeitakin töitä välillä. Asiakkaani on sitten pörssiyhtiön, uralla olevan tytäryhtiön. Asiakkaani keskikokoinen firma Keski-Suomesta, aktiiviyrityskauppias, tekevät melkein vuosittain kauppaa. Pörssiyhtiö oli kehunut, kiva kun näin pieni yhtiö on ymmärtänyt, että ette laita omaa porukkaani tänne hääräämään, vaan asiakkaalle on sekä legal advisor että accounting advisor. Pörssiyhtiö oli onnellinen. Hyvä, kun teidän oma porukka ei ole hääräämässä tässä keississä. Aina teillä on kaksi advisoria. Hyvä juttu. Tämä niin hyvä tiimi on sellainen, että se on ulkopuoliset. Professionalit siellä, joka pystyy tekemään. Joita tämä asiakkaan niin on aktiivinen, että ne käyttää. Että me ollaan aika kokenut, että me teemme kaverin kanssa, niin ollaan oikeastaan aina mukana. Ja juuri se, että silloin se ei, niin kuin, tämä prosessi ei sotke sen ostavan yrityksen sisäistä toimintaa, vaan niin voi pyörittää omaa liiketoimintaansa ihan niin kuin ennen. Me ei välttämättä tiedä siitä vielä olevasta kaupasta mitään. Se on hyvä näin. Onko sinun siitä niin kuin kokemusta sitten, että tuossa vähän sivuttiin siitä, että kenelle niin kuin yrittää myydä. Ja nythän niin kuin, voi aika usein olla näin, että se mitä se founder ja CEO on niin keksinyt, niin itse asiassa ei se ole se, mikä niin kuin myydään, vaan se ostaja niin kuin, pitäisi päästä niin kuin miettimään, että miten se ostaja voi niin kuin hyödyntää tätä. Ja että miten tätä prosessia niin kuin, käsittelee, että tuossa oli yksi keissi kauan sitten, missä oli yksi CEO, joka oli sitä mieltä, että tätä voi nyt käyttää, niin mä en keksi myös niin kuin ihan kaikkea. Ja siitähän ei puhuttu. Se on hyvä olla. Siinä niin olisi pitänyt tehdä sitä työtä mieltä, että tämä kikkaampi on, että tuolla toimialalla se voitaisiin käyttää niin kuin noin. Sitten sieltä voi löytää sellaisia ostajia kandidaatteja. No. Tämä oli hirveän haasteellinen niin kuin, siinä kompossa. Tavallaan tuossa ei ole semmoista niinku henkilöä nyt niinku listalla, joka tavallaan miettii sitä strategista fittiä niinku sen ostajan kannalta. No kyllä mä näkisin, että se on aika paljon niinku pääomistajat ja varsinkin niinku hallitus, joka pitäisi olla se pitkänäköisyys siinä. Jos tavallaan osakassopimus rupeaa näin, että exit on se ruutti, mitä tämä yritys haluaa saavuttaa ja tavallaan silloin voidaan tavallaan niin kuin maksimoida se value creation siihen saakka, että on se exitti, niin kyllä hallitus pitää sitten miettiä aika aktiivisesti, miten päästään sinne. Mitä meidän pitäisi tehdä strategian, että päästään siihen maksimointiin, koska se on ja ketkä ne ostajat on. Koska se on niin kuin sanot, sä ihan oikein siinä, että meillä yksi askel, mä sanoisin, että se on se idea, niin mihin se sopii. Mutta sitten se tulee vaan sitä, että se ei vaan mitä se sopii, vaan se kysyy millä bisnesmallilla. Et hyvä esimerkiksi yritys, naisovelluksen Oulussa, missä mä oon mukaan, joka tekee tämmöinen niin sisäpaikannusta. Ja hyvin briljantti porukkaa, teknistä taustaa, oli sitä mieltä, että tämä Bluetooth tulee olemaan iso niin kuin täällä, ja low energy Bluetooth, että ei vielä paljon paristoja, ja kaikki tulee olemaan online, kaikki tavarat ja ihmiset ja kaikki. Hyvä näin. Ja idea sitten niin tietysti suomalaiset
insinöörit, niin siis mitä on idea, mitä halutaan tehdä? Me tehdään platformin paikannukseen. Ei kuulosta hyvältä, platformi. Tämä on tämmöinen niin aikaisa. No mitä se platformi tekee ja mikä se on? Se on just sitä, että jo, pystyy kaikki, eikö näin? Että platformi pystyy kaikki. No kyllä sielläkin niin pikkuhiljaa huomattiin, että ei nyt se haulikkomenetelmä toimi. Että sun pitää oikeasti saada kiinni business case vertikaaleista, koska muuten se ei toimi. No sanotaan, sit sä kokeilla niin teollisuuspuolella ja sä oot healthcare puolella ja muuta, ja sitten huomattiin, että kyllä healthcare on se. No sit se on, että fokusoin tähän. Sitten ei puhuta enemmän paljon platformia, mutta puhutaan sitten healthcare. Mut se ei riitä. Ja silloin sä oot valinnut healthcare, mutta millä business malli, millä partneri, miten paketoidaan tää? Wow, oli vielä aika monta steppiä siitä, että meillä oli se platform Bluetooth. Ja tämä on ehkä siinä mielessä mennään useimmiten jo. Me ollaan ehkä aika hyvä siellä teknologiapuolella, että just tämä keksintö on näin. Mutta mitä sen jälkeen, mihin mennä ja miksi? Ja sitten pystytään vielä näkemään näin, että mitä on se lisäarvo, mitä tuodaan tämä. Mikä on se markkinapositio, joka tekee, että tämä on tosi väliä. Ja mikä tekee se, että joku haluaa ostaa tämän ja maksaa jotain ylihintaa tästä. Tai ylihintaa tai paljon. No siinä on toivottu hyvä. Niin. Et ihan kun se on niin kuin pitkä putki just näillä niin insinöörikeksijöillä. On. Se on. Kulkee niin sitä tota, ja sitten viedä sitä tuohon tota, niin kuin exit-vaiheeseen ja saada sen niin kuin konkreettisen. No tämä on just vähän tämä exit, että saadaan se early exit, niin miten sä sais nämä vaiheet niin nopeasti kuin mahdollista läpi? Ja se tarkoittaa sitä, että sun pitää aika nopeasti saada kiinni, miten sä oot menossa. Et haulikko poistaan, sitten luodikolla ja sitten pistolla ammutaan sitten. Ja kuinka nopeasti sä oot vaihdettu tää ase? Se on jännä, kun tossa just silloin tiistaina, kun itse tuntuu sille, mä oon aika freshman vielä tästä. Ja sit mä ajattelin, että kauhean, että kaikki on varmaan tosi fiksu. Mä en oikein tajua, että mä ajattelin, kun mä olin kauppatieteilijä taustalta, niin sitten se kerro mulle niin kuin vaan nyt tässä, kun on niin kuin nämä esitykset ohi. Mitä ja kenelle ja miksi? Ja sitten niin kuin, tavallaan, että jos sä niihin pystyt vastaan, niin sitten se on ihan tosi yksinkertaisesti. Se on niin kuin se sama kuin se sun 3 minuuttia. Että niin kuin jätä se kaikki muu siitä ylimääräinen näkö. Ja sitten jotenkin, että siitähän siinä on niin kuin kysymys. Ja se, tuntuu vaan itsestille, että sitten vaan että haetaan niin kuin vaan oikeat sanat näin niin, että me molemmat ymmärretään, mistä me puhutaan. Kyllä se sitten sieltä niin alkaa löytyä. Joo. Se on tavallaan kun se keksintö tai se ratkaisu tai sitten se teknologia on itse arvo. Niin. Sitten sulla ei ole vastausta kysymykseen. Ei, mutta tavallaan niin kuin, että kyllä se sieltäkin sitten kun sä alat miettiä niin kuin sen mallin ratkaisu, ja että kuka voi olla kiinnostunut, sitten just tulee tämä vastaus, että koko maailma. Mutta se, että sitten niinku saa tekemään sitä palvelumuotoilua tavallaan, tai sitä niinku konkreettista, mikä se tuote tai palvelu on, niin kyllä se sitten sieltä alkaa löytyä. Mutta. Aivan. Tämä kysymys on hyvä. Mä itse olin aikana niin Nokialla ja Pekka Alapietillä, joka ei ollut tunteen, niin hän veti tätä Nokia Ventures ja toimintaa. Ja sitten kun sinne tuotiin kaikenlaisia ideoita, niin Pekka ajattelin sanoi, että on 3 kysymystä, joihin pitää vastata, ja nimenomaan tässä järjestyksessä. Hän on niin kuin miksi ja mitä ja miten. Vaikeana haluaisi mennä siihen miten, että miten tämä saataisi vähän rahaa. Siellä oli ohitettu niin kuin niitä alkuvaiheita. Strateginen valinta, että miksi se asiakas maksaa siitä, että kuka se sun asiakas on. Että onko se sen kuluttaja, onko se sitten se, joka ostaa sut pois markkinoilta, vai onko se sitten se, joka ostaa sulta sen researchin vai sen kehitystä. Senkin sä voit niinku muotoilla sitten vielä.